Tervehdys Bostonista. Nimeni on Bengt Holmström. Toimin täällä taloustieteen professorina MIT:ssä. Haluan lähettää lämpimät onnittelut 100-vuotiaalle Suomelle. Olen ylpeä ja kiitollinen siitä, että Suomi on säilynyt itsenäisenä ja noussut köyhästä syrjäisestä asemasta maailman johtavien maiden joukkoon. Se on syy suureen juhlimiseen. Suomen talousihmeestä, ja puhumme todella ihmeestä, voidaan kiittää sekä tarmokasta kansaa että viisaita valtiomiehiä ja naisia. Ollaan uskallettu tehdä rohkeita päätöksiä, ollaan katsottu riittävän kauas ja tiukan paikan tullen ollaan aina osattu puhaltaa yhteen hiileen. Ollaan opittu luottamaan toisimme. Se on ehkä Suomen merkittävin valtti. Samalla kun me juhlimme 100-vuotiaista menneisyyttä, meidän on syytä katsoa eteenpäin. Edessä on suuri taloudellinen murros, joka tuo uusia haasteita, ennennäkemättömiä haasteita, jotka vaativat aivan toisenlaisia ratkaisuja. Mutta jos me perustamme päätöksentekomme edelleen siihen, että me katsomme riittävän kauas, tulemme pärjäämään. Ennen kaikkea meidän on tuettava ja investoitava nuoriin. Heiltä on vaadittava ja heistä on välitettävä. Silloin ne kasvavat itsenäiseksi voimaksi ja takaa Suomelle hyvän tulevaisuuden. Toivotan teille kaikille ja ennen kaikkea nuorille intoa ja menestystä tulevaisuuteen.